Okei, nyt tehdään silleen, että tehdään Arttu Lindemanin review tästä Arttu Lindeman juomasta. Tää tarvii laittaa 4 kertaa Arttu Lindemanin nimi, että se on hyvä. Siinä on itse Arttu. Ja sitten kun te huomaatte, niin se mun pullosta tulee makuaito mukana, niin kai saa olla siellä sitten. Toiko se mau? En tiedä mistä löytyy, mutta mä tiedän, että se tulee jonkun aanuksesta ulos. Okei. Sitten tehdään pieni testi juomasta. Haluaisitko maistaa raikasta ja ravitsevaa Arttu Lindeman juomaa? Kuten huomaatte, tässä se on täydessä kloorissa. Se tuli ihan makuilta pintaankin. Mäpä maistin tätä nyt, mä haluan sitä mun naamaa. Se maistui hyvälle. Mitä tehdään meillä elävällä? Kuten huomaatte, niin ei mä sano, että Arttu Lindemanin juoma on vähän sameeta, mutta niinku epäilen vahvasti. Musta on tosi paskatonta. Oli hyvää juotavaa. Me like. Tässä on paljon.